Tänään testataan maailman oudoimmat ravintolat. Maailma on täynnä erilaisia ruokakulttuureja ja niiden mukana syntyy myös todella omaperäisiä ravintoloita. Tällä videolla me tullaan käymään ravintolassa, joka on tehty täysin jäästä, viraalissa ravintolassa, jossa jokainen julkkis on käynyt, sekä Japanissa ravintolassa, jossa sä joudut itse kalastamaan oman ruokasi. Mä testaan nämä paikat ja arvostelen ne parhaimmuusjärjestykseen. Mennään ensimmäisenä jäiseen maailmaan. Noniin, nyt ollaan saavuttu tänne lumiravintolalle ja kuten näette, niin täällä on aika kylmä. Eli ilmeisesti täällä pystyy niinku ihan yöpymään. Miksi täällä on ihan sika kylmä? Siis miten täällä muka tarkenee? Tää on kyllä mun mielestä kaikista hienoin näistä huoneista. Approve. Okei, meillä on tällainen oma lumikappeli. Vois varmaan tehdä pihkimiset. Okei, sit on pakko käydä vielä jääbaarissa. Noniin, siinä valmistetaan meidän jäälasitrinkki-shotteja. On kyllä varmaan eksoottisia juomaa. Kieltämättä kyllä eksoottisia. Tälle elämykselle. Okei, kuulemma täällä on tapana niinku heittää tää seinään sitten, kun on juotu, niin... Rauha. Rauha. Nyt kun paikat oli tutkittu, oli aika mennä löytämään itse ravintola. Muistakaa myös tilata kanava tässä kohtaa. Tää on jääravintola. Siis tää koko paikka on tehty jäästä. Tää on kyllä kylmä syödä. On vähän kylmät fiilikset, Juho, mutta... On kyllä eksoottista. Siis tää meidän pöytäkin on ihan jäässä. Alkujuomaksi tuli kaakao. Kippis ja kulaus. Kaakao ei ole koskaan maistunut niin hyvältä kuin tässä jääravintolassa. Eli meillä on ensimmäisenä soppaa. Ihanan samettinen. Tuo on kyllä fancy termi. Kyllä se hivenee mun sielua ja sydäntä. On kyllä veikein keitto, mitä on koskaan maistanut. Tää on kyllä hyvää, mutta et usko mihin ravintoloihin me mennään seuraavaksi. Vielä on 2 annosta jäljellä ravintolassa, mutta sen jälkeen matkaamme ulkomaille ravintolaan, missä jokainen julkkis on käynyt. Myös myöhemmin tällä videolla matkataan Japaniin asti ravintolaan, jossa kalastetaan meidän oma ruoka. Okei, nyt me saatiin pääruoka. Meillä on tässä hirveä ja Juholla on tässä lohta. Näyttää kyllä hyvältä. Näyttää tosi hyvältä. Let's dig in hirveä testiin. Hyvältä näyttää. Tää on kyllä sairaan hyvä. Lähdetään testiin. Ihan sairaan hyvä. No niin, maistetaan Juhon lohta. Musta tuntuu, että tää on parempaa. Ihan hirveän hyvä. Mut hei, vielä on jälkkäri. Katsotaan mitä tulee. Siis tää koko lautanen on ihan jäätä. Tää on varmaan upein esillepano. On siis, on ihan jäätävä hieno. Pystyykö näitä heittää seinään tämän jälkeen? Tää oli suklaamansikka. Pikkupoikana kun innostuu jostain, niin tästä tulee sellainen, vitsi tää on hyvä. Tää on parempaa jälkiruokaa sitten kuin tehdä. Siis ihan tajuttoman hyvä. Ravintolakokemukseen, niin pitää kuulla syödä lautanen. Mä en oikein saa siitä parasta irti. Me kiitän tästä illasta. Hei, kiitos paljon. Ja oikein mukavaa iltaa. Kiitos sulla. Moi. Moi. On kyllä hyvää asiakaspalvelua. Ja siitä puheen ollenkin, niin nyt on aika arvosteluille. Niin outoudesta mä annan kyllä täydet 5 pistettä. Kyllä. Siisteimpiä kautta oudompia ravintoloita, missä mä oon ollut. Ruoka. No annokset oli vähän sellainen fancy, missä ravintolassa on yleensä vähän pieniä. Mutta maku oli tosi jees. On 4 tähteä. Tää oli tosi hyvä kyllä. Ja asiakaspalvelu. No siitäkin 4 tähteä. On ollut tosi mukava. Tosi mukava. Oli. Siis nämä lappilaiset täällä on kyllä todella ihania ihmisiä. 5 tähteen niin ehkä semmonen... Ei sun ei tarvitse selittää, miksi tän on 5 tähteä. Mennään seuraavaan paikkaan. Olipa se reissu, mutta tänään ollaan saavuttu Lontooseen ja me mennään syömään vähän perunoita. Tosiaan meidän seuraava ravintola Spud Bros on viime vuoden aikana lähtenyt viraaliksi sensaatioksi TikTokissa. Se on kerännyt satoja miljoonia näyttökertoja, jonka vuoksi myös suuret julkisuuden henkilöt ovat halunneet tulla maistamaan perunaa. Do you know where is the potato place? Where you get potatoes? No. Okay, no problem, thank you. Ei tiennyt nekään. Se on jännä, että tää ravintola saa TikTokissa paljon enemmän näyttökertoja kuin meikäläinen. Mä en tiedä, mitä mä tein oikein väärin. The greatest spuds on earth. Ja spuds tarkoittaa siis niinku paistettua perunaa. On muuten ihan sika hyvä tuoksu. Tähän asti vaikuttaa kyllä ihan niinku normaalilta tältä pikaruokamestalta. Garlic chili chicken kostaa aika hyvältä. Saa nähdä, onko tää parempaa safkaa kuin Suomessa saatiin, mutta... Jussi from Finland. Oh, Finland? Yes, Finland. What's the Finnish national anthem? Oi maamme Suomi synnyin maa, soi sana kultainen. Ei laaksoa, ei kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaa tää pohjoinen maa kallis isien. There you go. Amazing. I'm gonna give you a free spot. That was a beautiful rendition of the Golly Bottom. Okei, eli laitetaan valkosipuli, voita, 3 juustoa. Näyttää tosi hyvältä. Do you like chicken?
Yes, chicken. You take crispy onions, bro? Yeah. Yeah. It looks awesome. Oh my gosh. For you, Mr. Finland. Thank you, man. Thank you, You're man. so welcome, bro. Hey, don't pay that, bro. You're good, man. You're good, man. You sang me the national anthem, man. Really? I appreciate it. For free? That was a beautiful rendition. Oh, thank you. Mitä vitsi me saatiin ilmoitteeksi? Shout out you. Thank you, man. Siis miettikää, että mä sain tän ilmoitteeksi, koska mä lauloin Maamme laulun, niin säijä oli vaan sellainen, sä lauloit niin hienosti, niin ota tästä ilmoite annos. Kattokaa, rauha mikä soosi annos. Noniin, meillä on itse asiassa Juho Flow mukana nauttimassa meidän peruna-ateriasta. Siis vitsi mikä annos. Siis säijä tätä ilmoitteeksi. Ilmaiseksi Kelaa vielä. sitä, vartas tulee auto. Mitä lattu? Miksi se ratti oli muuten väärällä puolella? Tää on ihan sairas. Onko? Tää on ihan sairas, johon. Yllättävän niinku mielenkiintoinen. Siis juustoa, brittiläiset juustot on tosi voimakkaita, niin tässä on niinku juustoa, perunaa, kanaa. Tätä ei pitää pystyssä. Kattokaa siis tätä, otetaan vielä lisää aukkoa. Tää on ihan sika hyvää. Mennään arvosanoihin. Outous. No toi ehkä ollut outo paikka. Se on niinku viraali TikTokissa. Mä annan ehkä 3 siitä. Maku 4,5/5. Ihan sairaan hyvää. Asiakaspalvelu niinku täys vitonen. Vois mennä varmaan niinku 10. Ja niinku ilmasta ruokaa. Ja tosi hauskaa ja tosi chilliä. Ja se on kyllä nähdä mitä outoa me löydetään sieltä Japanista. Nähdään siellä. Nyt ollaan saavuttu Tokioon ja luvassa on viimeinen outo ravintola ja rauha. Tää on kyllä kaikista oudoin ihan heittämällä. Tämä Japanin ravintola on tosi tunnettu turistien keskuudessa. Ravintolassa spessua on se, että siellä sä voit itse kalastaa sun oman ruuan. Tämä siis tekee ravintolasta erittäin omituisen ja myös ehkä hieman kyseenalaisen eettiseltä puolelta, sillä kalat on todella pienissä altaissa. Okei, mä otin vahingossa taksi väärään kerrokseen. Jos tästä ravintolasta myöhästyy edes 15-minuuttinen peru sun varaukseen ja sun pitää vaan maksaa kaikki ne jutut, ne ei edes palauta niitä rahoja. Uber ei näkynyt missään ja nyt pitää ottaa uusi taksi. Meillä on oikeasti vaan 15 minuuttia aikaa, että meidän pitäisi kerätä sen paikalle. Me hypättiin taksin ja kiire oli tosi kova, mut kuitenkin meille riitti just aika päästä perille asti. Täällä me ollaan niinku kalatelette akvaarion vieressä. Kohta me valitaan, että mikä kala halutaan syödä ja sitten meidän pitää itse kalastaa se. Sitten ne kokit tekee sen millä tavalla me halutaan ja mennään kalaa. Nyt meidän pitäisi valita, että mitä kalaa. Musta noi on aika isoja noi kalat. Mä tarvii haavi. Noniin, Juho on tässä haavimiehenä ja ruvetaan kalastaa sellainen bonkala, että ei ole ennen nähty. Tää on sitä aitoa kalastamista. Tässä on niinku kalaa meidän nenän edessä ja me silti ei saada niinku napattua sitä. Ja kyllä kaikki menee vaan ohi. Äijä sun ruoka on sun naama edes. Kala. Starttu. Ihan se äijän naama edes. Sitä ei kiinnosta. Noniin, mitä lättyä tapahtuu? Lättyy mä kalastan sen haavilla. Nyt saadaan kaikki aikojen bonkalle sieltä. Lähtyy sieltä! Mitäkään tässä seuraavaksi piti tehdä, kun sai ton kalan? Congratulations! Joo! Sieltä! Kun on rumpujen pärinät vielä. Siinä se on kuule bonkale. Mä en kyllä tiedä miten niinku eettistä kalastamista tää on, mutta me testataan tässä alkupalana. Me saatiin uppopaistettua merilevää ja jotain soosia, niin otetaan takaisinpäin. Ei ollut merilevää, vaan tää ihan kalaa. Miltä maistuu kun ite kalastit? Maistuu ihan sika hyvältä. Okei, seuraavaksi me saatiin meidän toinen puoli kalasta, eli voissa paistettu. Ja sitten tässä on jotain kanaa ja lihapullia. Tää on joku mysteeriliha. Seuraavaksi itse pääateriaa. Eli voissa paistettu kala. Rauha. Vedin mä vannoin, että tää on elämäni parasta kalaa. Tää on ihan sika hyvä. Älä vaan saa tää mustekala. Mustekalaa. On kyllä parasta mustekalaa mitä mä oon maistanut. Tuossa on sinappia. Sinappiteste. Ei tainnut olla sinappia. Mitä niinku wasabi ja sinapi yhdistelmä. Tässä välissä me käytiin kalastamassa vielä vähän lisää kaloja ja muita mereneläviä syötäväksi, joten katsotaan miltä ne maistuu. Seuraavaksi meillä on sushia tästä makrillikalasta. Ei oo kyllä kovin hyvää sushia. Kokonaisena suuhun. Mitä lättyä ei oo? Varmaan elämäni pahimman makuinen sushi. Juho, anna sille pusu. Sitten meillä on viimeinen meidän kalastettu ruoka, simpukoita. Mä harvoin sylkäsen jotain pois, mutta toi on kyllä niin karseeta, että... Oli kyllä mielenkiintoisia kaloja. Katsotaan tuleeko täältä jotain jälkiruokaa. Viimeisenä meillä on jälkiruokaa, joka on tällainen japanilainen löllökakku ja vähän kermavahtoa päälle.
Maistuu sokerilta. Okei, tää maksoi 25 872 jeniä. Se on 143 euroa. Tosta 143 euroa. Ei ollut kyllä sen arvosta. Vahinko on tehty tilille 100 euroa, eli se ei ollut niin kallis kuitenkaan, mutta oli se silti aika kallis tästä jutusta. Kokemus oli mielenkiintoinen. Mä sanon arvostelut outoudesta, mä annan 5 tähteä. Asiakaspalvelu oli itse asiassa aika hyvää. 4 tähteä. Maku 3 tähteä. Nyt näette näytöllä meidän vertailutulokset näistä 3 oudoimmasta ravintolasta ympäri maailmaa. Mikä teidän mielestä näytti parhaimmalta ja mitä meidän pitäisi ensi kerralla arvostella? Hotelleja, junia tai vaikkapa lentokoneita?